kärkeen. Viita kakkospaikalle, Huotionmaa kolmospaikalla. 56 numerolla Kaos on neljäntenä. Ja tosiaan ykkönen ja kakkonen on ne sijoitukset, jossa tässä on tietysti ne kaikista halutuimmat. Siellä on piikkipaikan ottanut, eli Huotionmaa Eija, ja hän vahvasti menossa suoraan semifinaalia kohden. Kakkospaikalla siellä Viidan Topias. Hänellä näyttää olevan toi oikea takarengas tyhjänä, ja se tietysti aiheuttaa kyllä sitten jonkun verran ongelmia. Ja siellä näköjään Sillanpään Joonas on joutunut sitten valitettavasti keskeyttämään tämän ensimmäisen alkulähdön. Elikkä suoraan semeistä ja 11 ja Huotionmaa medallinen mukana edellään. Walter Karlsson päättää heti lähteä omille teille. 48 numerolla Puuskamäki seurailee lähimpänä. Ja sitten taisi olla Kanervala, joka siellä kolmospaikalla oli, kun alaleikki taitettiin. Numerolla 5 Karlsson. Numerolla 48 Puuskamäki ja 30 Kanervala. He ovat tällä hetkellä ne, jotka ovat noissa semifinaalipaikoissa. Sen sijaan 87 Koistinen ja 86 Salokasti ovat joutuneet hieman antamaan periksi tässä vaiheessa. Karlsson 30. Lippu lihahtaa ja saman tien ollaan liikkeellä. Näyttäisi siltä, että Sillanpää ottaa parhaimman lähdön, kun 4 numerolla Heksu lähtee tiukasti seuraamaan. Ja kolmospaikalle ainakin hetken aikaa siinä meni numerolla 56 Karlsson. Eller hade nummer 12 Jonas Sillanpää, men nummer 94 Mika Nikkala åtminstone för tillfället tog över andra platsen. I och för sig är det inte så stor skillnad om man är andra eller tredje, båda ger en plats i finalkvalet. Finaali kartistaan, eli 12 numerolla Joonas Sillanpää.